Moikka vielä ja tänään on aiheena isänpäivä. Hyvää isänpäivää kaikille iskille tai isähahmoille. Mä jaan nyt mun näytön, niin päästään päivän teemaan. Vähän muistellaan. Apua, anteeksi. Nyt katos mun netti. Vähän muistellaan, miten kerrotaan, milloin jokin on. Eli mikä vuoden aika niin isänpäivä on syksyllä. Milloin niin tulee LLÄ pääte syksyllä, talvella, keväällä, kesällä. Ja sitten missä kuussa, missä, niin tulee SSA tammikuussa. Missä kuussa on isänpäivä? Marraskuussa. Kyllä, marraskuussa. Nyt on marraskuu. Joo. Missä kuussa, marraskuussa. Hyvä. Onko teidän mielestä marraskuu vielä syksyä vai onko jo talvi? Syksy. Syksy. Onko muut samaa mieltä? Onko marraskuu vielä syksy? Joo, samaa mieltä. Maassa. Joo. Maassa. Siberiassa marraskuun esimerkiksi talvia. Joo. Mutta marraskuu voisi olla myös talvella. Suomessa niin pitkä talvi voi olla. Kyllä. Joo, se on vähän vaikea. Suomessa joskus marraskuussa on jo tosi paljon lunta ja joskus vasta joulukuussa. Kyllä. No milloin teidän mielestä talvi loppuu? Mikä kuukausi on viimeinen talvikuukausi? Onko maaliskuu kevät vai talvi? Maalisko, se on kevät, mutta mun mielelläni se on talvi. Niin sun mielestä se on vielä talvi. Joo. Joo. Suomessa saattaa olla maaliskuussa vielä myös lunta. Paljon lunta. Kyllä, joo. Mitä muut olette mieltä? Oletteko samaa mieltä, että helmikuussa on viimeinen talvikuukausi Suomessa? Olen samaa mieltä, että maaliskuussa on vähän talvikuu. Koska Joo. Venäjällä on myös paljon lunta. Joo. Mut Kyllä mäkin. Sano vain. tulevaisuudessa, kun tämä maailman lämpötila nousi ikään sitä normaalissa maaliskuussa voisi olla jo keväällä. Joo. Joo. Vähän vaihtuu vuoden aika aikaisemmin, kun on vähän ilmastonmuutos. Hyvin sanottu. Joo. Jes. No katsotaan. No, täällä lukee vähän informaatiota isänpäivästä. Isänpäivää vietetään marraskuun toisena sunnuntaina. Se on aina marraskuun toinen sunnuntai. Ja tänä syksynä marraskuun toinen sunnuntai on tänään ja se on 10. marraskuuta. Ja tässä kuussa, eli nyt mikä kuukausi on meneillään, niin se on tässä kuussa. Tiedättekö, mitä tarkoittaa liputuspäivä? Joo, joo, liputus. Se on lipun päivä. En tiedä. Onko Salkoon. se salkan Kyllä, se ja lippu? lippu nostetaan salkoon, kyllä. Joo, joo. Tietääkö kaikki, mikä on salko? Kyllä. Näin, Suomessa on aina, Suomessa on tiettyjä juhlia, joina nostetaan aina tämä Suomen lippu salkoon, eli
tähän tankoon. Ja siellä se liehuu. Tiesittekö, että liputukseen on omat säännöt? Tiesittekö, että lippua ei saa nostaa milloin vain? Onko se uusi asia? Joo, se on uusi asia. Joo, noihin juhlapäivien liputukseen on olemassa ohjeet, milloin lipun saa laittaa salkoon, eli kuinka tai mihin kellonaikaan sen saa laittaa, ja milloin se pitää ottaa pois. Eli se ei saa olla siellä muuten vain, että sinne on ihan omat säännöt. Mutta no, meillä on täällä kansainvälinen yhteisö, niin milloin muualla maailmassa vietetään isänpäivää? Milloin sun kotimaassa vietetään isänpäivää? Onko sama päivä vai eri päivä? Anteeksi, mä olen iranilainen ja siellä on erilainen päivä. Joo, milloin siellä juhlitaan, muistatko? Mä luulen, mä nyt en halua puhua sun tämä aiheesta, koska se on kyyhäpä, se on vähän, Vaikea. ei ole vaikea minulle, kun mä sanoin, koska se on liittyy uskonto. Ennen Joo. ei oli, mutta nyt liittyy uskonto, islamin uskonto, ja mä en halua puhua tämä aiheesta. Joo, ei tarvitse, mutta kiitos kun kerroit. Joo. Haluaako joku muu kertoa? Ei ole pakko. Kiinassa ei ollut isäpäivää aikaisemmin, mutta kun maa on avautua, sitten nykyään me vietetään myös isäpäivää. Mutta se on se kesäkuun kolmas Kesäkuun kolmas. Joo, sunnuntai. Sunnuntai, joo. Eli kesällä, joo. Mä olen kuullut myös, että Katja voi vahvistaa, eikö Venäjällä ole miesten päivä, ei ole erikseen isänpäivää? Joo, valitettavasti isänpäivää ei juhlita. No, voi olla jotkut juhlivat, mutta se ei ole suosittu juhla. Ja yleinen myös. Joo, Ja kiitos. suosittu Ja kyllä. Kyllä, ja Venäjällä on miesten päivä, mutta se on armeijan juhla. Joo. Se maan se on juhla miehelle jotkut jotkut olivat Joo. sotilaisia. Sotilaita, joo. Sotilaita, joo. En muista tärkeää sanaa valitettavasti. Ei hätää. Tarkoitatko, että pieni hetki, että he ovat olleet muisto miehille, jotka ovat olleet sodassa? Ei. Englanniksi to guard. Anteeksi, sanotko uudestaan? Mä laitan vähän kovemmalle mun mikin. No, guard or save, they save their country, they will save their country. Eli tulevat pelastamaan maan.
Tai Joo, pelastavat maan. kyllä, kiitos. Joo. Mielenkiintoista. Onko joku muu, joka haluaa kertoa? Onko sinun kotimaassa isänpäivää tai miestenpäivää? Juhlitaanko sitä ollenkaan? No. Saako kysyä, että se isäpäivä, onko se isä ja äiti? Isäpäivä on yksinkö ja se äitiin päivä, tässä on monikko. Miksi, tiedätkö? Tästä kävin keskustelua tänään päivällä ja sitä ei oikeastaan tiedetä, että miksi se on äitien päivä, eli monen äitin päivä, mutta isänpäivä on vain yksikössä. Mä en tiedä sitä vastausta. Se on kai ajateltu, että isien päivä on hankala sanoa. Hassusti suomen kieleen on taivutettu kahdella eri tavalla. Just luin aamulla keskustelua siitä, niin ei oikein kukaan osannut vastata siihen. He on vahingossa tehty toinen monikkoon ja toinen yksikköön. Mutta hyvä huomiota. No, katsotaanpas tänne seuraavaan diaan. Täällä on erilaisia sanoja ja kaikki niistä liittyy jollakin tavalla mieheen. Täällä on sanoja, jotka liittyy isään ja sitten isoisään. Ja sitten on yleisiä tai muita mieheen liittyviä sanoja. Tiedättekö jotain muita sanoja, mitä voi käyttää isästä? Täällä on isä, isi, isukki, iskä, faija, fatsi, isäukko, isiukko. Onko kaikki näistä tuttuja? Anteeksi opettaja, kysymys. Mitä tarkoittaa isukki? Isukki, se Joo. on isä. Nämä Oo. kaikki tarkoittaa isää. Isukki on vain vähän sellainen hassutteleva, hassusana. Se on Okei. vain, se on vähän niin kuin iskä, isukki. Okei. Se on, siinä on vähän sellainen hassu tunnelma tässä sanassa. Okei, kiitoksia. Mutta joo, kaikki nämä tässä laatikossa olevat sanat tarkoittaa isää. Mä tiedän, että iso isä, vaari, pappa, ukki, niin siinä on vielä tuta ja jotkut sanoo myös paappa. Oletteko kuulleet näitä? Joo. Mikä näistä on sinulle tuttu? Onko kaikki? Isä, iska, iska, iska. Joo, ne on tuttuja. Joo. Entä näistä isoisä? Joo. Kaikki tuttuja. Joo. Joo, eli esoisä ja vaari ja pappa. Okei. Okay. Mutta papparainen, se on uusi sanoja. Joo, Joo. papparainen yleensä tarkoittaa vanhaa miestä. Eli ei välttämättä edes pappa, vaan papparainen on vähän sellainen, no, tuo hassu vanha mies tuolla papparainen. Okay. Joo. No, täällä on sitten muita miehiä tarkoittavia sanoja. Täällä oli mullekin uusia sanoja. Onko jotain, mitä ette ole koskaan kuulleet? Onko se köllikkä? Miksi se on köllikkä? Köllikkä. Miten se tarkoittaa? Joo, se Se on tarkoittaa. myös mies, mutta Joo. katsotaanpas.
Mistä tuli tarkempi. se sana? Miksi se on köllikkä? Katsotaan, mä en ihan muista. Kömpelöhenkilö. Köllikkä. Okei, joo. Se on joku vähän hassu kömpelö. Kömpilö. Mitä se häiskä? Onko se negatiivinen? Häiskä. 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 Katsotaanpas, tarkistetaan. Häiskä. Mä uskoisin, että se on sanasta häijy, mutta katsotaan vielä. Häiskä. Vähän sellainen, on vähän negatiivinen sana. Eli kun sanotaan, että joku on vähän häiskä, niin puhutaan sellaisesta hemmotellusta ihmisestä, vähän sellaisesta ylimielisestä ehkä ihmisestä. Eli sellainen, no epämukava ihminen, joka kehuskelee ja ehkä luulee itsestään enemmän kuin mitä on. Eli ei ole ehkä niin hyvä asioissa kuin mitä väittää. No sitten täällä on eno. Muistatteko tai tiedättekö, mitäs eroa on sanoilla setä ja eno? Kyllä. Voitko kertoa? Eli eno, on jo ihan pieni hetki, eli eno ankel, esän veli, ja sitä eno esän, no, velen äiti ja sitä velen isä. Eli isän veli on setä ja äidin Äi, veli. veli on eno. Ai jo. Oletteko samaa mieltä? Onko se toisinpäin? Tarkistetaanpas. Mun mielestä se on näin päin, mutta voin olla. Joo, eno on äidin veli. Eno on äidin veli ja isä on isä. Setä on isän veli. Kyllä. Mä tarkistin vielä. Voidaan katsoa yhdessä. Joo, se on Pieni. totta. Setä vai eno? Eli katsotaan, kumpi on eno. Äidin veli on eno. Joo. Eli mulle tämä on ollut vähän vaikea, koska mun äitillä ei ole veljeä, niin en ikinä muista. Tai nykyään muista, mutta nuorempana minulla oli aina vaikea muistaa, kumpi on setä ja kumpi on eno, kun puhuin muiden ihmisten sukulaisista. Mutta joo, eli setä, isän veli, eno, äidin veli. No, täällä on sana kaksilahkeinen. Tiedättekö, miksi tämä tarkoittaa miestä? Tällä on vähän historiallinen merkitys. Ei ehkä tänä päivänä ihan paikkaansa pitävä, mutta kaksilahkeinen. Miksi tämä tarkoittaa miestä? Muistatteko, mikä lahje on? Onko se housut se reuna, sinne se kaksi, onko se osoita ihmistä, miestä? Onko? Joo, eli lahje on se housun jalkaosa. Joo. Niin kaksi lahkeinen, eli on kahdelle jalalle oma lahje. Voidaan katsoa.
Lahkeet. Otetaan vaikka tämä kuva. Pyyhin tuon. Niin tämä on yksi lahja. Tämä on toinen lahje. Ja juuri kaksi lahkeinen tarkoittaa miestä sen takia, koska ennen vanhaan naisillahan ei ollut housuja, vaan oli vain hameita ja mekkoja. Niin hameväki tarkoittaa naisia ja kaksi lahkeiset, niin ne on miehiä, koska kahdelle jalalle, jokaiselle jalalle oma paikka. No, mennäänpä eteenpäin. Tehdään puheharjoituksia. Mitä mieltä olette? Mitä isän kanssa tehdään? Lapsi kanssa. Anteeksi, mitä? Isän kanssa? Lapsi kanssa. Tanssitaan. Lapsin. Lapsen kanssa. Lapsen kanssa. Eli isä, mitä isä voi tehdä lapsen kanssa? Opivat. Isä on lapsen kanssa. Menevät urheiluun, uimaan. Ja isän kanssa voi mennä urheilemaan. Urheilemaan, kävelemään. Sanoit uimaan, kävelemään. Ja pyöräilyyn. Kyllä, pyöräilemään. Pitetään mennä. Hauskaa. Kyllä. Isän kanssa voi pitää hauskaa. Okei. Okay. Sulkuun. Isän kanssa, kuulinko oikein, voi lukea kirjaa. Joo. No, minä isäni kanssa perata ja lukaa paroa. Pieni hetki, Katja puhui. Mitä Katja sanoit? Minä isäni kanssa. Me menemme poimittaa sieniä syksyllä ja myös me katsomme yhdessä jalkapalloa. Oi! Sieniä syksyllä. Mikä on teidän lempijoukkue vai katsotteko kaikki ottelut? Minulla oli lempijoukkue. Se oli Ranskan kansalaisjoukkue. Joo. Zidanin kanssa, kun Zidan oli kapteeni. Eli maajoukkue, kun Zidane oli kapteenina. Joo, joo, kiitos. Maajoukkue, Ranskan maajoukkue. Joo, maajoukkue. Kyllä. Mä en ole nähnyt Zidanen pelejä, mutta olen katsonut Real Madridin pelejä, kun Zidane on valmentanut heitä. Oh. Tuttu mies. Poimimaan sieniä ja katsomme isän kanssa jalkapalloa. Kyllä. Tuleeko vielä jotain? Haluaako joku sanoa? Isän kanssa keskiin. Sanoko oikein? Anteeksi, sanotko uudestaan isän kanssa? Vietään aikaa isän kanssa keskiin. Joo. Vietämme aikaa tai vietän isän kanssa aikaa. Ei välttämättä tarvi, voi sanoa keskenämme, eli vain sinä ja isä, mutta voi myös sanoa ihan vain viettää aikaa isän kanssa. Vai? No, näin. Eli vietän isän kanssa aikaa. Jos se on keskenämme, niin sitten vietämme isän kanssa aikaa keskenämme. Pitää olla sama taivutus. Me.
Joo, hyvä. Katsotaan tänne. Täällä tulee vielä paljon muuta. No, mitä mieltä olette, jos olette päässeet seuraamaan, miten Suomessa vietetään isänpäivää tai miten itse olette juhlineet, niin mitä teidän mielestä isänpäivänä tehdään? Annetaan hänellä jo lahjoja. Joo, isälle annetaan lahja. Kortti ja hyvän isänpäivän ja annetaan hänelle. Isälle toivotetaan hyvää isänpäivää. Ja Kyllä. kakkua. Annetaan hänellä kakkua. Joo. Voidaan myös sanoa, syödään yhdessä kakkua tai annetaan, jos annetaan lahjaksi kakku. Kyllä. Mitä muuta vielä ajattelette? Tervehditään äitiä, isiä. Isiä. Isiä, kyllä. Vaikea sanoa, tervehditään. Muita isiä. Katsotaan joku hauska elokuva. Joo, katsotaan yhdessä joku hauska elokuva. Isänpäivää menemme hänen luo ja sanoimme, että sä olet tärkeä mulle ja mun elämälle. Kyllä. Se on todella kauniisti sanottu. Sanotaan hänelle, sä olet mulle tärkeä ja koko elämä. Joo, tässä on aika hyvä. Tässä on sellainen hyvin yleinen isänpäivä. Mutta isänpäivä voi olla myös sellainen, että käydään papan luona. Jotkut tykkää käydä juuri papan luona juhlimassa isänpäivää. Tai he, joilla ei ole isää tai on kuollut isä. Jos isä on kuollut haudalle, Autolla, joo. Joo, käydään haudalle ja haudalle viedään kynttilä. Kyllä. Saunaa on Suomessa varmasti paljon. Sauna saa yhteyksiä isän kanssa. Saunassa, kyllä, saunotaan isän kanssa yhdessä. Saunotaan isän kanssa. Joo. Kaikille isänpäivä ei ole iloinen juhla. Se on joillekin myös todella vaikea juhla, juuri jos on menettänyt isän tai on muuten vaikea suhde isään, mutta yleensä isänpäivä on iloinen päivä. Ja hyvin listasitte eri asioita, mitä voi isän kanssa tehdä. No, miten me onnitellaan isää tai isoisää suomeksi? Vähän jo oli äsken erilaisia toivotuksia, mutta kerrataan. Hyvää isänpäivää ja rakastan sinua paljon. Joo. Kyllä, tosi hyvä. Onko vielä joku erilainen tapa, miten voi onnitella? Hyvä elämä sinulle. Kyllä, hyvää elämää sinulle. Toivon joka vuosi meidän kanssa. Kyllä, toivon, että pysyt luonamme tai olet kanssamme joka vuosi. Tiedätkö sinä, että sinä olet paras isästä.
Paras isistä. Joo. Ihana, kyllä. Kyllä. Ja voidaan myös sanoa, että olet minulle tärkeä. Tämä on sellainen lause, jonka voi sanoa ihan kenelle tahansa. Ja varmasti tulee hyvä mieli. Olet minulle tärkeä. Hyvä. No katsotaan, mitä täällä on vielä. Mitä sanot, kun annat lahjan isälle tai isoisälle? Onko se sanotko onnea isälle? Kyllä, Tässä on on. lahjasi sinulle pieni toivot. Tässä on pieni lahja sinulle. Kyllä. Voidaanko vielä jollakin toisella tavalla sanoa? Voi laittaa herkullista ruokaa. Kyllä. Voi sanoa, että en ostanut sinulle lahjaa, mutta tein meille herkullisen illallisen vaikka. Joo. Joo. Kyllä. Voi sanoa, että tämä lahja minä tein itse. Kyllä. Tämän lahjan minä tein itse. Kyllä. Tosi hyvä. Hienoa. No katsotaanpas, mitä täällä on seuraavana. No nyt on käynyt vähän ikävästi, jäänyt harmittamaan. Eli unohdit isänpäivän ja sinua harmittaa. Mitä voit sanoa? Okei, voi sanoa, että anteeksi, anteeksi, isä, minä onadin isän päivä, mutta minä haluan tulla siellä ensi viikolla, viikonloppuna. Kyllä. Minä unohdin isänpäivän, mutta haluaisin tulla käymään luonasi ensi viikonloppuna. Kyllä. Onko vielä jollakin ideaa? Voi ei. Mä unohdin sanoa sinulle eilen, kun se on isänpäivä ja olin kiirettä töitä, mutta nähdään huomenna ja juhlitaan yhdessä. Mulla oli lahja, mutta unohdin. Joo, tosi hyvä. Ja hyvin kerrottu, että unohdin, miksi unohdin, ja sitten vielä ehdotat, että no nähtäisinkö huomenna. Tosi hyvä, kun oli paljon töitä. Mulla oli lahja sulle, nähtäisiinkö huomenna. Kyllä, tosi hyvä. Voi sanoa, että anteeksi isä, minä onadin isäni päivä, olin sairaalassa ja mulla on paljon stress, mutta olet tärkeä mun elämässä. Kyllä, tosi hyvä isänpäivän, koska minulla oli kiireitä ja paljon stressiä. Olet minulle kuitenkin tosi tärkeä. Kyllä, tosi hyvä. Hyvin sanottu, että vaikka unohti isänpäivän, niin isä on silti aina tärkeä. Joka päivä tärkeä, ei vain yhtenä päivänä. Jes. No, katsotaanpas. Näytät isälle, papalle jonkun vanhan kuvan yhteisestä hetkestä. Esimerkiksi tässä on vaikka kuva, kun olit pieni. Niin, mitä sanot?
Tai mitä voi sanoa? Mitä keskustelua voi käydä vanhasta kuvasta? Sanoin hänelle, kun mä olen lapsi, sä hoitat minulle, kiitos sinulle. Ja kun mä olin lapsi, sä hoidit mua. Kiitos sinulle. Mitä Tao oli sanomassa? Kuinka ihana kuva. Tämä muistuta minua lapsuuttani. Kyllä. Tämä muistuttaa minua lapsuudestani. Kyllä. Tuleeko vielä jotain mieleen? Katso, voi sanoa, että katso tämä meidän kuvan. Olimme uudessa monta vuotta sitten. Kyllä. Monta vuotta sitten. Kyllä. Ja mulle tulee vielä mieleen, että voi sanoa, muistatko tämän hetken? Voi sanoa, että mulle se oli todella tärkeää. Kiitos, kun olit mukana. Näinkin. Kyllä. No, katsotaanpa sitten vielä seuraavaa, mitä täällä on. Sinulla on ikävä isää. Mitä voit sanoa? Voit sanoa isälle tai kertoa kaverille, että sulla on ikävä, eli et ole nähnyt isää pitkään aikaan. Mulla on ikävä isällä. Mulla on ikävä isää, joo. Koska en nähnyt hänellä ikäinen. Ikäinen tarkoittaa ikinä, Ikinä, eli kyllä. ei koskaan. Kyllä, Joo, ikinä. koska en ole nähnyt häntä ikinä. Kyllä. Voin sanoa, että kunpa minulla olisi isä. Joo. Mitä muuta voidaan sanoa? Isäni on kuollut kauan sitten, mutta kevi velillä hänen hautallaan. Kyllä. Kävin hänen haudalla. Ja kyllä voi sanoa vielä, minulla on ikävä meidän yhteisiä hetkiä. Onko vielä ideaa? Okei. Mulla on ikävä isä, koska Ani oli ystävällinen isä ja Kyllä. hauska. Hän oli ystävällinen ja hauska isä. Kyllä, hyvin kuvailtu. Millainen henkilö on? Kertoo siitä, miksi on ikävä. Kiitos. No, otetaanpas taas seuraava. Nyt jos haluatte, niin voitte kertoa, mitä isä merkitsee sinulle. Mitä hän on sinulle? No, minulle isä aina tärkeää tosi paljon, koska on aina tuki minut ja me voimme jutella tai keskustella hänen kanssaan mistä tahansa.
ja emme riidelleet. Kyllä, eli emme riitele. No, kiitos. Ja voi sanoa koskaan, eli ei ikinä. Kiitos. Todella ihanasti kerrottu. Kuulostaa oikein ihanalta isältä. Haluaako vielä joku kertoa, mitä isä merkitsee sinulle? Hän on kommestani. Isä on, anteeksi, mikä? Kommestani, eli mitä se tarkoittaa? Mä en ole nyt ihan varma. En tiedä, en osaa sanoa, mutta eli kun minä haluan tehdä elämää sama hänen, eli esimerkiksi hän on minun eli QUMMISETANI. Anteeksi, QU. Joo. Kummisetä. Kummis, kyllä. Joo. Onko isä sun kummisetä? Kyllä. Joo. Isä on. Kyllä, joo. Nyt mä älysin. Anteeksi. Mulla on aivot Ei. toiminut tähän tänään vähän huonosti. Ei Kyllä, mitään. isä on mun kummisetäni. Kyllä. Kiitos. Haluatko kertoa? Joo, sanotaan vaan. Isäni kuoli, kun olin lapsi. Ja mulla ei ole paljon muistoja hänestä, mutta kuulin paljon tarinoita hänestä äitiltäni. Joo. Millaisia tarinoita? Onko ne ollut mukavia? Kyllä, komeita. Komea mies. Isäni oli komea. Isäni oli komea mies. Ihana. Kyllä, kiitos. Katsotaan, mitä vielä. No, mitä olet oppinut isältä tai papalta? Onko sulla joku tietty asia, minkä iskä on opettanut? Minun isä opitti minulle aiemmin. Ajamaan. Joo. Kyllä. Minun isäni opetti minua ajamaan autolla varmaan. Joo. Millaista se oli? Oliko helppoa oppia? Joo. Joo. No hyvä, että isä opetti. Onko jollakin muulla joku muisto, mitä isä on opettanut? Joo, minä opin kaikki aiheet isäntä itäni, koska esimerkiksi miten vietän elämää ja miten tehdään elämäni. Ja esimerkiksi mulla oli puutarha ja kaikki puutarhatyö mä opin isänni. Ja kaikki aihe elämässä mä opin hänestä. Ihana, ihana kuulla. Ja. Se oli varmasti hyvin tärkeää. Ja. Kyllä, opit kaikki asiat isältä. Joo. Jes, haluaako vielä joku kertoa? Joo.
Mun isä opetti minulle aina olla vahva ja aina tukea perhe, englanniksi support. Tukea perhettä, kyllä. Perhettä, joo. Kyllä, ihana, ihana asia. Ja rakastaa lapset, koska lapset on tärkeä. Ihana, koska lapset ovat tärkeitä. Kyllä. Kuulostaa todella ihanalta. No, katsotaan, mitä meillä on vielä. No, mitä mieltä olet? Oletko samanlainen vai erilainen kuin sinun isä? Mitä mieltä olet? Ja. Minä olen erilainen kuin isä. Hänellä on parta, hyvä parta, ja mulla ei ole parta. Oletko kateellinen? Kyllä. Minulla ei ole partaa. Olen kateellinen. Hyvin kerrottu. Hän on pitkä mies ja olen lyhyt. Pitkä ja minä olen lyhyt. Olet isäsi vastakohta. Vastakohta, onko tuttu sana? Ei. Eli vastakohta tarkoittaa, että olet erilainen, täysin erilainen, juuri kuin sanot, että on parta, sinulla ei ole partaa, on pitkä ja sinä olet lyhyt, niin se on vastakohta. Esimerkiksi vastakohta on täysilasi tai tyhjä lasi. Eli täysin eri merkitys. Päinvastainen. Kiitos. Haluaako joku vielä kertoa, oletko samanlainen vai erilainen isäsi kanssa? Okei. Okay. Mun isäni on ystävällinen ja hauska. Sama minä olin ystävällinen ja hauska. Kyllä. Mun isä on pitkä mies, mutta olen luhtimies. Kyllä, mutta minä olen lyhyt mies. Eli olette hieman samanlaisia. Vähän samanlaisia. Joo, joo, joo. Lisa, mun isä, hänellä on 3 naiset, mutta mulla on vain 1 nainen. Joo, mun isällä on 3 naista, mutta mulla vaan 1. Oho, 1. Naista, ei naiset, joo. Joo, 1 nainen kyllä. Monta naista, yksi nainen. Ja naiset, niin yleisesti naiset, kyllä. Kiitos. Kyllä. No, mäkin voin kertoa. Mulla ja mun isällä ei ole paljon yhteisiä asioita. Mutta mä näytän todella paljon mun isältä. Näin. Muuten ollaan ihan erilaisia, mutta mulla on samanlaiset kasvot. Haluaako vielä joku kertoa? No, olen vähän samanlainen ja vähän erilainen. Esimerkiksi minä pidän luonnosta ja runoista kuin
isäni piti, mutta en pidä ajaa autoa. Autolla ajamisesta. Joo, autolla ajamisesta, ja isäni piti siitä paljon. Joo. Pitää siitä paljon. Kyllä. Eli teillä on joitakin yhteisiä asioita, mutta on joitakin, mitkä on ihan erilaisia. Joo. Mutta minä isäni on jo koulut. Joo. Kyllä, sorry. Anteeksi. Eli kyllä, eli piti, koska hän on kuollut. Joo. Kiitos. Kyllä. Hyvä huomautus. Kyllä. Kiitos paljon. Mun mielestä meillä on vielä täällä asiaa. Mitä mieltä olet? Voit vastata kumpaan kysymykseen vaan, ei ole pakko. Täällä on kysymys A, isänpäivää ei saa unohtaa, tai B, isänpäivä on vaikea päivä minulle. Ja kun kerrot mielipidettä, niin lause on hyvä aloittaa esimerkiksi näillä: minun mielestä, tai mielestäni, tai minä ajattelen että. Mitä mieltä olette? No, minun mielestä on, että isänpäivä on epämahdollista unohtaa, koska minä muistan isäni joka päivä. Kyllä. Voi sanoa muistelen, kun hän on kuollut. Oh. Eli muistelen tarkoittaa, että mietit vanhoja muistoja. Ja sanoit epämahdollinen, niin mahdoton. Kiitos. Joka päivä. Joo, ihan siis toimiva sana, mutta ajattelin sanoa, että on vielä erikseen mahdoton. Todella hyvin ja ymmärrettävästi sanottu. Kyllä, tosi hyvä mielipide. Mitä muut on mieltä? Mielestäni isäpäivä on tärkeä, koska nykyään ihmisillä on niin kiirettä ja on olemassa isäpäivää sitten pakosta muistuttaa ihmisiä isää tärkeyttä. Kyllä. Tärkeyttästä. Muistuttaa isän tärkeydestä. Todella hyvin sanottu ja perusteltu. Kyllä. Eli on vähintään yksi päivä vuodesta, kun on pakko miettiä ja pysähtyä. Ei voi olla koko ajan kiire. Kyllä. Haluaako vielä joku kertoa? Joo. Minun mielestä isänpäivä on vaikea päivä minulle, koska hän oli kuoli, kun olin lapsi, ja mulla on ikävä häntä. Kyllä. Ikävä häntä. Kyllä. Eli on vaikeaa, kun on päivä, jolloin puhutaan vain isästä, niin tulee ikävä. Niin. Kyllä. Hyvin kerrottua. Kiitos, kun kerroit. Haluaako joku vielä kertoa? No, mennään katsomaan. Mulla on täällä lopussa vielä muutamia isänpäivärunoja, mitä voi kertoa isälle. Luetaan vaikka muutama. Osa voi olla myös vähän hassuja. Luetaan isänpäiväruno puolisolle. Eli jos sinun miehesi on isä.
Voiko Taa lukea tämän vihreän laatikon? Vihreä, okei. Okay. Isäpäivän runo puolisolle. Pitkät päivät ahelat. Meitä hyväksi uurastat. Kiitää uusin unohtaan. Keskellä arjen vaikeaan. Olit rakkain. Tiedäthän sen. Liian uusin siitä vaikeneen. Mutta tänään nauti olustasi. Ota syliin rakkaimpas. Kyllä, kiitos. Sirkku, okei. Okay. Kyllä, joo. Sirkku Jack on tämän runon kirjoittaja. Ja täällä aherrat, uurastat. Aherrat. Onko tuttuja sanoja vai onko uusia? Uusia. Kyllä, eli perusmuoto ahertaa, uurastaa. Se tarkoittaa tehdä paljon töitä. Ahkera. Kyllä, ahkera. Ahkera ahertaa, eli tekee todella ahkerasti paljon kaikkea töitä. Niin se on ahertaa ja uurastaa. Nämä on synonyymejä. Sitten vaikenen, vaieta, onko tuttu? Ei. Vaikenen, eli täällä lukee, olet rakkain, tiedäthän sen, liian usein siitä vaikenen, niin tarkoittaa sitä, että liian harvoin kerron siitä, että olet rakas. Eli vaieta on olla hiljaa, eli ei puhu asiasta. Unohtaa kertoa, kuinka tärkeä toinen on. Onko vielä jotain outoja sanoja tässä runossa? Arki. Olostas. Olostas, kyllä. Eli se on sanasta olostasi, eli olo. Nauti olostas. Runossa voidaan vähän lyhennellä sanoja. Eli nauti olostasi, se tarkoittaa, että pidä hauskaa tänä päivänä. Eli tunne hyviä tunteita, nauti olostasi, pidä mukavaa. Joo. Eli toivotetaan, että on kiva päivä. Ja ota syliin rakkaimpas, niin rakkain on henkilö, jota rakastaa. Eli ota syliin lapset tai vaimo. Kyllä. Täällä on monia muita runoja. Me ei nyt niitä valitettavasti ehditä lukemaan, mutta jos teitä kiinnostaa, niin lukekaa näitä vielä jälkikäteen. Ottakaa kuva näistä, vielä ehtii. Nämä on ihan hauskoja, mitä voi kertoa isälle tai papalle. Ja täällä on tosi hyvä runo lapsen suusta, eli lapsi on kertonut tämän isälle. Mutta lopetellaan tältä päivää. Toivotan vielä kaikille todella hyvää isänpäivää. Toivottavasti teillä on mukava ilta tänään. Kiitos, opettaja. Kiitos sinulle. Kiitos, moikka! Kiitos, moikka!